Armo ja rauha teille kaikille. Kiitos kun saimme tulla. Lea on mukana. Mä yleensä kuljetan hallituksen vasenta siipeä mukana. Se on tämmöinen laihialaismiehen toteamus, kun Laihialahan puhutaan vähän krouvisti asioista. Niin hallitus pitää mukaan, eli vasen siipi. Ja te tiedätte, että se vasen siipi on sydämen puolelta. Olimme tuossa tosiaan Kemissä jo ja pidettiin vähän meteliä siinä hyvistä asioista. Ja nyt ollaan yhdessä tässä 2 tunnin verran. Ja mä olen rukoillut, että mä saisin sanottua sen, mikä pitää. Eikä sitä, mitä ei pitänyt sanoa. Uskon tässä, voi olla, että on väärä, mutta mä oon itselleni todennut, että on varmaan kutsumukseni tällaisessa viimeisessä jaksossa. Kun Jumala herätti tässä koronan aikana, avasi yhtäkkiä uusia näköaloja ja ovia ja ilmoitti tulevia tapahtumia, mitä on edessä, niin sitten ollaan sen jälkeen liikuttu ympäri maata ja aika pitkälti samojen asioiden kanssa. Eli uskovan kasvuun liittyviä asioita ja elämään ja pyhitykseen liittyviä asioita. Ja sen takia tänäänkin siitä puhutaan tässä yhdessä. Ja olen rukoillut, että se olisi hetki, jonka yhdessä vietämme niin, että sä voisit sen kotonakin vielä todeta, että häirittipä perusteellisesti. Hyvä kokous on semmoinen, kuin vähän liikauttaa meidän paikalta. Ja oli ilo tässä nähdä Kemijokkekin. Meillä on vanhaa historiaa yhdessä. Aikanaan palvelin tuolla Ruotsin puolella Tukholmassa ja sitä aikaisemmin tuolla Trelleborg, Malmö ja Tanskan puolella ja Kööpenhaminassa. Ja silloin saimme nähdä monien miesten ja naisten tulevan uskoon. Ja Tukholmassa samoin oli sitten Kemijokkekin siellä ja tavattiin. Ja siihen aikaan puhuttiin Slyssenin suomalaisista. Ja se oli vähän semmoinen paikka, että sinne ei kaikkien pitänyt mennä. Se oli hankala paikka ja mä sain semmoisen ansiottavan arvonnousun, kun monia entisiä rikollisia, jotka tapasin tuolla Kööpenhaminassa, niin niitä tuli Tukholmaan ja tavattiin siellä. Ja ne tavallaan sitten avasi niin kuin ovia vähän erilaisiin olosuhteisiin, mitä sitten oli kaupungissa. Ja sen takia mä oon vähän semmoinen siirtolaispappi ja saarnaaja aina. Mulle sanoi yksi mies kiitoksen sana, että mä pidän isona kiitoksen sanana. Mä olin tuolla Pohjanmaalla Kyrönmaan juhlilla puhujana ja hän on iso maanviljelijä, mua huomattavasti isompi mies, löi käden mun käteen, niin mä luulen, että se murskaa sen palasiksi. Sanoi, että kiitos äijä, että puhunut koivun takaa. Se on siellä semmoinen sanonta, että ei puhu oikein suoraan, vähän niin kuin sivusta vähän koukkia asioita ja sen takia olen pitänyt sitä hyvän arvosanana itselleni. Ja nyt kun tässä vietämme sitten yhdessä näitä asioita, jotka on sydämelleni laskettu, niin en malta olla ottamatta vähän historiaakin mukaan. Jos ajattelemme sellaista aikakautta, jolloin Rooman keisari Octavius hallitsi, niin hänen aikakaudelta sanotaan perimetiedossa seuraava sana, että ajanlaskumme alun seutuvilla odotettiin kiihkeästi vanhan loppua ja uuden alkua. Koko maailma odotti. Ateena, Jerusalem ja Rooma. Ja tiedätkö, juuri siihen aikaan oli sen ajan tiedemiehet sanoneet, että ajanlasku muuttuu. Ja Octavius, joka sai myöhemmin nimen sitten Augustus ja hellittelynimensä Sebastus, Augustus Sebastus, niin hän teetti itselleen samanlaista pilaria pystyyn kuin on Valkoisen talon lähellä tuolla Yhdysvalloissa. Hän uskoi vakaasti, että hänestä alkaa uusi aika. Hänestä tulee merkittävä henkilö, hänet tullaan muistamaan. Ja loppujen lopuksi kävi niin, että hänet ei muisteta mistään muusta kuin verotuksesta. Ja sitä hyvin harvoin hymysuin maksamme. Se ei ole koskaan miellyttävä juttu. Hän ei voinut koskaan kuvitella Augustus Sebastus, Octavius.
että maailman navassa, maailman laidalla, syntyy pienessä 7-80 hengen kylässä toisesta maailmasta vapahtaja, jolla ei ole alkua eikä loppua. Hän syntyy tänne maailmaan ja tulee lunastamaan lainalaiset ja tulee kerran perustamaan valtakuntansa 1000 vuodeksi tänne. Ja se ei ole enää kovin kaukana. Eikö mahtava uutinen? Ei me uskovat, kuulkaa, olla mitään naukumamman poikia ja kitisijöitä, jotka täällä vingumme ja kitisöimme kauheita olosuhteita. Ne ovat sellaisia, ei sille voi mitään. On vain huomioitava, että elämä on tällainen. Se kohtelee meitä eri tavalla. Ja sen takia tässä, kun tätä ajatellaan, niin meidän ajanlaskustamme kirjoittaa, jonka luen vielä tähän vähän historiaa hipaisten, joka on yksi lempiaiheitani, mutta en nyt sitä sen pitemmälle jatka, mutta tuon esille tällaisen ajanlaskumme elämää ajatellen tänä päivänä, jossa me elämme, niin tämä syyrialainen Baruk Apokalypsissaan kirjoittaa ajalle ominaisen ilmestyskirjallisuuden edustajana, että maailman nuoruus on mennyt. Sen luova voima on ehtynyt. Minusta hän on oikeassa tänään. Samanlainen tunnelma on, ei vain meillä uskovilla, vaan uskomattomillakin miehillä. Meillä on sellainen parlamentti, kokoontuu joskus Prisman penkillä tuolla Kokkolassa. Me keskustellaan tulevista ajoista, ei ne tiedä kukaan, mikä mä ammatikseni teen. Mutta ne keskustellaan siinä, niin siellä on uskomattomat miehet, monet sanoo, tämä ei kauan mene, kun tämä räjähtää tämä touhu. Se on aika paljon. Me uskovinakin tunnemme, että tällä ajalle on päätössanat kohta. Ja sen takia on aihetta tänä päivänä kuulijat pysähtyä ja aleta puhumaan asioista niillä nimillä, kun ne ovat. On aihetta pysähtyä ajattelemaan ne omassa hengellisessä kasvussa, mitä Jumala aikoo juuri minun kanssa tehdä. Ja sen takia me tutkimme yhdessä Jaakobin kirjettä. Jaakobin kirjettä olen paljon tutkinut ja sitä on paljon äänitetty ja kuvattu, mutta se on Jumala antanut juuri tälle ajalle. Tiedätkö, silloin kun me tulimme uskoon itse kukin, niin meidän olisi täytynyt ensimmäisenä opiskella Jaakobin kirje. Se opettaa meidät, kuinka arkipäivänä uskon elämää eletään. Jaakobin kirjeessä on semmoinen 8, jos äkkiä otetaan paljon muutakin, mutta 8 sellaista kohtaa, jotka on meille tärkeitä. Ensinnäkin Jaakob opettaa meitä ymmärtämään, että usko ilmenee rakkauden palveluksessa. Se on koko Jaakobin kirjeen johdanto. Jaakobin kirje ei millään muodon siteeraa eikä pidä yllä uskonnollista näkemystä. Me suomalaiset ollaan kaikkein ehkä uskonnollisinta väkeä Pohjolassa. Kyllä ne ruotsalaisetkin on, mutta no eri tavalla. Meillä on se, että me kiivailemme sen puolesta, vaikka me tunne koko asiaa. Me pystymme uskonnosta puhumaan täydellä varmuudella täydellisessä tietämättömyydessä. Sen tähden, että me luulemme, että lapsikasteet ja muut on niin ollut meillä ratkaiseva pelastus. Tänä päivänä pappeja käy salaa Israelissa kasteella. He tietävät sen, että tulee päivä, jolloin tämä Semiraha-nimiseltä naiselta kopioitu juttu tulee julkisuuteen. Mitä se lopulta on. Ja nyt kun ajatellaan tällaista aikaa, jonka luin tuosta historian lehdeltä, niin me itse kukin, jos pysähdymme ajattelemaan, niin aivan selvästi, niin kuin meillä päin sanotaan, uumoillaan, tunnetaan, vaistoamme, että kaikki ei ole hyvin. Jos et ole ennen ajatellut, että miksi se ei ole hyvin, niin muutama paljastus siihen. Väitätkö, että on sivistynyt aikakausi, jossa lapsi saa jo aika pienestä määrätä, onko hän tyttö vai poika? Ollaan aika isosti metsässä. Ja monta muuta, jotka liittyvät siihen. Juuri se, että emme anna arvoa elämälle.
Ja sen takia, kun me näistä puhutaan, niin mä en halua loukata sinua, mutta mä joudun puhumaan sun kanssa avoimesti. Sen tähden, että älä koskaan kuvittele, että toi Ukrainan sota on viimeinen sota. Edessä on vakavat ajat. Ja sen takia me suomalaiset emme opi helposti mitään. Meillä on nyt semmoinen sukupolvi elää tänä päivänä, joka ei tiedä näljästä eikä sodasta mitään. Meillä elää vielä ihmisiä keskellämme, jotka on joutuneet nälän ja ruoan puutteen takia elämään. Jotka on eläneet sotien keskellä, jotka on haudanneet rakkaitaan ja itkeneet monet kyyneleet tuolla hautajaisissa. Ja sen takia, kun näin 2 tunnin verran vietetään yhdessä aikaa, niin me puhumme siitä kohtaa nyt eniten, jossa eniten näkyy meissä uskovaisuus. Mitä Jeesus on meissä? Koska me tiedetään tänä päivänä, jos ajatellaan tällaista, mitä Jaakob opettaa meille, ensinnäkin ykkösenä Jumalan ja elämässä oleva usko ilmenee meissä rakkauden palveluksena. Me tiedämme sen tänään, että tämä rakkaus on nyt sen takia ihmisten huulilla paljon, koska eletään niin rakkaudettomassa ajassa. Mutta he ei pysty itse, koska paljon puhuu rakkaudesta, ei ole yleensä pysty itse antamaan rakkautta. Se on sana vain, jota käytetään siinä hyväksi. Ja sitten jos ajatellaan kuulijat toista, usko aina liittyy koettelemuksiin ja koettelemukset liittyvät aina uskon elämään. Emme koskaan pääse niistä eroon täällä maanpäällisen vaelluksen aikana. 3, jonka hän tuo esille, Jaakob, on uskon suhde lähimmäisiimme. Elämme tänään sellaista ajan jaksoa, jota kutsutaan vihan ajaksi. Vihan aika liittyy tähän loppuun, joka on ilmestyskirjan mukaan aivan siinä 4. sinetin kohdalla. Ja 5. sinetin siinä alkuosassa. Ja jos ajatellaan tällaista aikaa suhde lähimmäisiin, niin se on kiinnostavaa meille vain, kun saamme kuunnella juttuja. Ja 4, jonka Jaakob opettaa meille, on usko ja hyvät työt. Tätähän Lutherkin nousi vastaan aikana. Hän olisi halunnut koko Jaakobin kirjettä ollenkaan tuohon kaanoniin, eli tähän Raamatun kokoelmaan. Hän ei voinut uskoa sitä ollenkaan. Vaikka apostoli Paavali, niin suuri teologi, viittaa aika selkeästi siellä, kuinka hän tulee Jerusalemiin ja siellä hän joutuu suureen tilanteeseen, jos häntä syytetään monesti, niin hän viittaa sitten lopulta Jaakobiin apostolien teoissa. Että viekää velille terveiset. Ja silloin Jaakob oli seurakunnan johtajana Jerusalemissa, jossa oli 20 000 jäsentä jo tullut, yhtenä päivänä pelkästään 3 000. Mutta perimätieto väittää, että siihen 10 000 ei ole laskettu naisia ollenkaan. Siihen aikaan vain laskettiin miehet. Ja nyt jos ajatellaan tällaista tilannetta, että vuonna 1949 hän tämän kirjeen vahvisti ja kirjoitti, ja se oli vuonna 1950 suuressa jerusalemilaisessa uskovien konferenssissa jo, eli veljeskokouksessa luettavissa. Silloin sitä pidettiin esillä. Ja silloin jo nämä asiat oli siellä opetettavana, että usko ja hyvät teot liittyvät yhteen. Tänä päivänä se on aika harvinaista hyvät teot, ellei siitä makseta jotain. Muuten se ei enää onnistu. Ja sitten hän viittaa 5. kohdassa sellaisen, jota me tänäänkin opiskellaan yhdessä. Oikea kielen käyttö. 6. kohta, uskovan ero maailmasta. Hän tuo selvästi esille uskovan elämän eron maailmassa. Eli siinä elämässä, missä ennen elimme. 7. hän tuo esille sellaista, josta hän aloittaakin, kun hän sanoo, että pitäkää pelkkänä ilona, kun joudutte moniin vaikeuksiin. Sillä hän aloittaa ensimmäisessä luvussa. Mehän pidämme puhtaasti pelkkänä pahana. Mutta uskonelämään aina liittyvät nämä. Meitäkin on odottamassa tulevaisuudessa vainot.
Ei Päivi Räsänen ole ainut, jota nyt käräjöidään paraikaa korkeammassa oikeudessa. Meidän on valmistuttava tulevaa varten. Siksi tämän 2 raamatun nimi on Varustaudu huomispäivään. 8. usko ja rukous. Ne ovat yksi sitä suurimpia asioita, eli keskustelu Jeesuksen kanssa. Monet nuoret on kysyneet, että usein tuolla kun on liikuttu, niin rukousalttarilla kun on oltu, että minkä ohjeet annat uskovalle näin nopeasti joka päiväiseen elämään. Niin ensinnäkin joka päivä raamattu hetki. Sä pidät sen Jeesuksen kanssa. Ja samalla rukoushetki siinä, eli keskustelu Jeesuksen kanssa. Jos tuntuu yksin puhuessa hölmöltä, niin paa 2 tuolia, siihen istu itse toiselle ja sano Jeesukselle, että tuu sä tuohon toiselle. On helpompi puhua, kun siinä on toinen tuoli vieressä. On tosi tärkeää, koska nämä arvot, jotka sä siinä saat, niin silloin ensisijaisesti 2 asiaa. Se alkaa näyttämään sinulle oman luonteesi. Koska sinä ja minä olemme luonteemme vanki. Niin kuin tänään sanoin tuolla Kemissä, että meidän luonteemme asuu siinä osassa henkistä persoonaa, missä on omatunto. Ja sieltä ei voi putsata psykiatrit eikä lääkärit eikä terapeutit eikä mitkään. Ei pysty ikinä putsaamaan puhtaaksi sitä. Sen voi tehdä vain Jeesus. Ei maan päällä ole yhtään sielunhoitajaa, jonka kannattaisi käyttää nimeä sielunhoitaja. Ensinnäkään me emme ymmärrä sieluamme. Me olemme tekemisissä toistemme kehon kanssa, joka on sukun tuote. Suvultasi sait tuon tuotteen ja luonteen, joka määrää kohtaloasi aika rankasti. Ja sen tähden on tosi tärkeää, että me opimme ymmärtämään, että me voimme vain Kristuksessa varautua tämän pahan ajan keskellä. Mitkään muut varustautumiset ei ole sinänsä huonoja, mutta eivät voi auttaa sinä päivänä, kun tapahtuu se, mitä on kirjoitettu. Vain Jeesus. Ja sen vuoksi meidän on uskallettava itse kukin elämässämme antautua Kristuksen palvelukseen. Et sinä olisi koskaan uskonut, jos sulla olisi tultu sanomaan 20-30 vuotta sitten, että kohta ei ole isä eikä äitiä. Et olisi ikinä uskonut sitä. Että suomalaisesta tulee semmoinen. On vain kasvattaja ja siittäjä. Siihen se menee kovaa vauhtia. Mä kerron sulle alussa, että mä haluan puhua aika avoimesti asioista. Sen takia, että nyt on sen aika. Me tiedämme seurakuntaelämässä tänä päivänä, jos ollaan ihan rehellisiä. Mulla on 10 seurakunnan kokemus takana. Olen palvellut 2 viimeistä, jossa olin työntekijänä, oli Turku ja Kuopio. Niin me tiedetään, olko ne pieniä seurakuntia tai suuria seurakuntia, niin meidän aktiiviset seurakunnassa olevat ystävät ja veljet ja siskot, niin ne saa kantaa kuin reppu selässä näitä haluttomia ja pitää seurakuntaa pystyssä. Ne tekee työtä, kun kantaa melkein kuin selkän repussa näitä haluttomia ihmisiä. Sen takia on tosi tärkeää, että opimme ymmärtämään, että seurakunnan talous vähenee koko ajan. Valmistautuminen tulevaan aikaan on jo myöhässä, mutta se on tehtävä. Nämä tämmöiset johdannot, jotka sulle kerron tässä, niin on siksi, että me mennään tähän ensimmäiseen osioon tätä tilannetta ajatellen, niin me pysähdymme tähän hillitse kielesi. Se on yksi ensimmäinen merkki sinun uskosi laadusta. Jos olet puhumatta, etkä puhu mitään, niin meet aika sivistyneestä. Mutta jonain päivänä, kun sitten alat puhumaan ja semmoisia asioita, mitä ei pitäisi ääneen sanoa, niin huomaat, että pilasit koko homman. Nämä on semmoisia faktoja elämässä. Enkä mä näitä korkealta puhua, että minä olisin niin kuin pyhimyksen ykkösnimi. Ei. Tässä on taisteluissa itse kukin. Armoa, että saamme olla yhdessä tänään.
Ja sen tähden, kun ajatellaan tällaista tilannetta, jonka Jaakob kirjoittaa sitten tähän, otetaan aluksi siitä se kohta, mistä lähdetään liikkeelle ja muutaman asian kanssa, niin Jaakob asettaa meidän eteen tämän johdannon jälkeen tämän alun, jossa hän kertoo. Jaakob, Jumalan ja Herran Jeesuksen Kristuksen palvelija, lähettää tervehdyksen 12 hajalle asuvalle sukukunnalle. Tässä hän voimakkaasti vetoaa nyt näihin juutalaisiin sukuihin, jotka levisivät aikanaan, jo lähtivät ennen kuin alkoi Jerusalemin hävitys vuonna 70. Heitä muutti Efesoon. Johanneskin meni Efesoon ja vei Maria-äidin mukana, kun Jeesus antoi ristillä tehtäväksi, että huolehdin Marjasta. Ja hän vei sen mukana Efesoon. Ja sitten muuttivat paljon Roomaan ja Tessalonikkaan ja Galatiaan. Lähti paljon sieltä uskovia. Nyt siksi hän antaa tällaisen tervehdyksen, joka myös koskettaa meitä, jotka olemme tänään koolla tässä. Tulemme eri suunnista, eri elämäntilanteista, erilaisista asuinpaikalta, mistä olemme lähteneet kukin tänne. Toiset etelästä, toiset idästä, toiset tullut länttä pitkin tänne. Olemme tulleet yhdessä ja kaikilla meillä on tietynlainen asenne näihin asioihin. Ja kun Jumala alkaa pyhittämään meitä, niin hän Jaakobin kautta ensinnäkin puhuu meille, veljet ja siskot, pitäkää pelkkänä ilona, kun joudutte moninaisiin kiusauksiin. Tietäen, että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa saa aikaan kärsivällisyyttä. Kärsivällisyys tuottakoon täydellisen teon, että olisitte täydelliset ja eheät, ettekä missään puuttuvaiset. Vahvasti sanoo Jaakob tässä. Mutta jos joltakin teistä puuttuu viisautta, anokoot sitä Jumalalta, joka antaa kaikille alttiiksi ja soimaamatta, niin se hänelle annetaan. Tässä hän ohjaa meidät Jaakob ihan suoraan tämmöisen mahtavan sanoman äärelle, mitä pitää sisällään juuri tämä 3. luvun. Jätämme tuosta välistä monta arvokasta asiaa, mutta siirrymme 3. lukuun, josta hän sitten ohjaa meitä näkemään sen, jossa meidän tulee nähdä itsemme. Hän tulisi seurata itseämme, niin kuin sanoin äsken, että me olemme jossain muodossa luonteemme vankeja. Ja ennen kuin Kristus saa vallan meidän sisäisissä ihmisissä, niin kestää oman ajan. Toisilla voi mennä ihan hautaan saakka. Toiset on saanut paremman luonteen kuin toiset. Se on niin kuin entinen laihialaisisäntä sanoo, että meidän akka, se on aina tasainen, se on jatkuvasti kiukussa. Se on Laihialla, puhutaan akkana, niin tarkoittaa, että on tavallisen tämmöisen talon rouva. Jos siellä on 2 tornia katolla, niin sitten sanotaan jo rouvaksi, mutta muuten se on 1 torni katolla, niin se on akka vaan. Mutta jos siellä on useampi torni, niin sitten se on emäntä ja sitten se alkaa vähän nousemaan sitten. Tehän tiedätte, että siellä päin Pohjanmaalta, niin siellä on maalaistaloissa 21 tai 18 lasia peräkanoa. 2-vuoninkisia taloja. Ja sen takia ne oli olevinaan mahtavia. Eikä ne sen kummempia kuitenkaan ollut kuin kukaan muukaan. Mutta tämä vain osoituksena tässä, että Jaakob näki meissä, kun hän sanoo 3. luvun alussa, että veljet, älköön aivan monet teistä pyrkikö opettajaksi, sillä se tiedätte, että me saamme sitä kovemman tuomion. Mehän emme kuulija pidä yllä uskontoa, eikä tämä meidän Jumalan palveluksemme ole sidottu älykkyyteemme. Ei koulutukseemme, ei mihinkään ajallisiin arvoihin. Raamattu pitää Jumalan sanan mukaan kaiken, mitä ihminen voi ajallisesti saavuttaa, olkoon älykkyys mikä tahansa, pelkänä hullutuksena. Sillä ei ole mitään iankaikkisuusarvoa. Se ei tarkoita, että se on tyhmää tai ei kannata pyrkiä lukemaan ja opiskelemaan. Sitä se ei tarkoita. Aina pitää kehittää itseään. Aina pitää opiskella ja huolehtia, mutta ei saa koskaan asettaa minkäänlaiseksi hengelliseksi meriitiksi sitä. Se on ajallista. Niin kuin on
kehosikin ajallista. Vaikka sä kuinka juoksentelet tuolla ja kierrät rinkiä puturadoilla ja muualla, niin sä et voi mitään sillä, että vauhti hiljenee hiljenemistään. Lopulta et juokse 100 metriä edes puolessa tunnissa. Ja lopulta ei tunnissakaan enää. Ja eikä auta mikään voiteekkaan, vaikka vedät minkälaista visibleetä naamaan, niin sen vain rypyt lisääntyy. Me joudumme ymmärtämään tämän katoavaisuuden lain. Ja sen takia sitten asiat ydinkohtaan. Jos ajattelemme siinä, että hän aloittaa näin. Sillä monessa kohdassa me kaikki haidahdumme. Jos joku ei haidahdu puheessa, niin hän on täydellinen mies. Ja kykenee hillitsemään myös koko ruumiinsa. Kun panemme suitset hevosten suuhun, että ne meitä tottelisivat, niin me voimme ohjata niiden koko ruumiin. Laivatkin ovat niin suuria ja tuivan tuulten kuljetettavia. Ohjataan varsin pienellä peräisimellä sinne, minne perämiehen mieli tekee. Aika hieno vertauskuva tähän alkuun, ennen kuin mennään itse siihen kovimpiin tilanteisiin, mistä hän puhuu meille. Jos ajatellaan tällaista, niin ensimmäinen osio tuosta ensimmäisessä jakeessa oli aivan selvä vastuu. Se ei pelkästään tarkoita Jumalan palvelijoita, pastoreita ja saarnaajia, vaan se viittaa siihen, että meillä on tarve helposti opettaa toisiamme. Ja sen takia meidän täytyisi nähdä, että emme tietämättömyydessä puhu täydellä varmuudella, vaan osaisimme ohjata ihmiset Raamatun mukaan. Koska jokainen ihminen on Jumalalle tosi arvokas. Ei ole yhtään sellaista ihmistä meidän keskellämme täällä, jotka olisivat vain jonkinlainen saalis Jumalalle. Ei yhtään sellaista. Sinä olet Jumalan sijoitus. Hän on antanut poikansa takeeksi sinun elämästä. Se on mahtava sijoitus. Sen tähden sinun elämäsi ja minun elämä on käytettäväksi tarkoitettu tässä elämässä, jossa me saamme elää Kristuksen käyttötarkoituksiin. Tavalla tai toisella. Ja sen takia ei ole muuta lopuksi meidän elämälle, jos ajattelemme, ettei ole Kristuksen kanssa, niin ei ole muuta varmaa paikkaa kuin hautuusmaa. Kaikki, mikä täällä elämässä on, se on väliaikaista. Vain Kristuksen kanssa astumme kerran todellisuuteen. Ja sen takia, jos ajattelet kuulijani tätä ensimmäistä osiota jakeesta 1:4, minkä mentiin yhdessä läpi, niin sitten kun tulemme 5. jakeeseen, alkaa varsinainen Jaakobin opetus meitä kohtaan. Samoin myös kieli on pieni jäsen ja voi kuitenkin kerskata suurista asioista. Katso, kuinka pieni tuli, kuinka suuren metsän ne sytyttää. Myös kieli on tuli, vääryyden maailma. Kieli on se meidän jäsenistämme, joka tahraa koko ruumiin. Sytyttää tuleen elämän pyörän ja itse syttyen helvetistä. Oletko koskaan pysähtynyt tämän jakeen äärelle? Tiedätkö, että tässä Jumalan elämän katselukannassa tämä on juoppoutta suurempi synti, tämä kielen synti. Juoppo tuhoaa vain itsensä ja maineensa. Mutta tämä juoruava ihminen tuhoaa kohteen puolison ja sen kohteen lapsekin. Hän voi tuhota ison alueen, niin kuin metsän ympäriltään panna liekkeihin. Oletko ikinä ajatellut uskovana ihmisenä, kun sä kuulet juttuja, sä otat osaa siihen heti tietämättä, mitä toinen osapuoli sanoo siitä. Älä koskaan sekaannu asiaan, jos et tiedä toisen osapuolen puolta. Pidätä itsesi siitä, Jumala varjelkoon sinun elämäsi tulevina päivinä. Me tullaan menemään nyt tulevaisuudessa yhä pahempaa aikaa kohti. Se aika, joka on nyt alkanut, jota kutsutaan vihan ajaksi, josta Jeesus sanoi. Tulee vihan aika, että ei ole ikinä sellaista ollut, eikä tämän jälkeen tule koskaan olemaan. Niin ihmiset tulevat yhä enemmän ilkeämmäksi. Jos luet tuon hienon sanan, jonka Raamattu kertoo Timoteuksen kirjeen toisessa kirjeessä, jossa hän kertoo siinä 3. luvun muistaakseni, hän kertoo minkälainen lopun aika on.
Niin kaikki nämä löytyvät siitä. Ja sen takia on tosi tärkeää, että ymmärrä, kuinka pieni tuli on lopulta kielen synti, mutta kuinka valtavan onnettomuuden saa aikaan. Me usein kun kuulemme asioita, niin me sanomme mielipiteemme heti siihen. Ja meillä on omia luuloja asioista ja kuvitelmia. Ja me saatamme tuhota sen perheen elämän, vaikka puhuisimme vain jostakin sen perheen jäsenestä. Oikea uskova varjelee kielensä, ettei saastuta itseään. Juorut saastuttavat itse sen, joka puhuu, ja senkin, joka kuulee sen. Ja sen takia on tosi tärkeää, kun ajattelemme tätä lopun aikaa, emmekä yhtään tiedä, mitä tulevat tämäkin loppuvuosi pitää sisällä ja mitä seuraavat tuo mukanaan. Me tulemme menemään sellaista aikakautta kohti, jolloin tulet sanomaan, tämä ei ole kivaa. Raamattu osoittaa sen meille. Ei Raamatun lehdiä tarvitse repiä pois, ettei ne pidä paikkansa. Ne pitävät paikkansa. Ja sen takia seurakunta on kuulijani semmoinen paikka, jossa valmistetaan sinua ja minua kohtaamaan vaikeat ajat. Opetetaan kohtaamaan kriisit avioliitossa. Ei sellaista avioliittoa perustettu, että ei siellä ole vaikeuksia. Mäkin olen monet vihkinyt avioliittoon ja yleensä puhun saman puheessani yhden saman kohdan aina. Ja se on se, että älä ikinä ryhdy muuttamaan puolisoasi, muuta vain itsesi. Sen tähden, että meillä on kaikilla oma vikamme. Ja nyt kun ajatellaan seurakuntaelämää, me tulemme yhteen hyvin erilaista elämänkatsomuksesta. Ja meillä on erilaisia näkemyksiä asioista. Me pystymme olemaan kaikki asioissa oikeassa, vaikka me tunne koko asiaa. Ja nyt kun Jumala alkaa vaikuttamaan meidän elämässä, niin hän aloittaa kasvuprosessin meidän kanssamme, joka tarkoittaa pyhityselämää. Eli pyhityksen ensimmäinen tämmöinen kuva näkyy kielen käytössä. Siitä aletaan näkemään, että Jumala on vaikuttanut tuohon ihmiseen. Toinen, mikä siellä alkaa näkymään tämän kielenkäytön ennen sitä, jonka vasta nähdään tässä sitten, kun minkälainen kielenkäyttö on mielenhallinta. Kuka ja mikä hallitsee sinun mieltäsi? Kuka sitä hallitsee? Meidän ajassamme tänä päivänä on semmoinen karismaattinen harhautuma menossa, että me haemme kokemuksia Jumalalta ja vaikka me leijailisimme kuule rukoushuoneesta kaikki tuonne Kemiin, niin se ei millään tarkoita vielä, että se on pyhä kokous. Sen voi saatanakin tehdä. Ja sen tähden oikea uskonelävän asenne näkyy siinä, minkä näköinen jälki on minun uskostani. En tiedä, onko ole samaa mieltä, mutta näin se vain on. Mä tiedän aivan hyvin, niin kuin aina usein käytän tätä sanontaa, että sen, että ei kaikki ole samaa mieltä. Mutta mä tiedän senkin, että ne on olleet aina vähän eri mieltä. Mutta ei ole koskaan tullut sen kummemmaksi. Ne edelleen polkee samassa kohtaa ja on eri mieltä. Tässä lopun ajan keskellä on tosi tärkeää, että sä havaitset, mitä mieltä sä olet. Nythän me ollaan Raamatun äärellä ja puhutaan Raamatusta asioita. Nämä ei ole minun asioitani. Näistä on Jumala puhunut ja käskenyt minun kiertää niin kauan kuin Jumala ylläpitää tätä tilannetta. Ja sen tähden yritä ymmärtää, että se mitä mä puhun sulle nyt, niin mä puhun sulle Raamatusta enkä rahnastuna. Ja sen tähden pysäytä itsesi, vaikka sulla olisi minkälaisia näkemyksiä. Niin yritä pysäyttää, kuunnella ja katsoa itseesi, että toimiiko nuo minun kohdallani. Eikö aikaa miettimisen paikka? Ja sen tähden tämä, jos ajatellaan tällaista, että kieli on kuin tuli, kutsutaan vääryyden maailmaksi. Uskallatko myöntää, että juoruamalle ei ole koskaan korjattu mitään? Ei yhtään mitään. Haluan, että sinä mietit näitä asioita.
Me olemme vakavien asioiden äärellä ja odotan Jumalan pojan ilmestymistä joka päivä. Me olemme vaimon kanssa usein puhuttu niin aamiaisella kuin missä hetkessä hyvänsä siitä, ettei täällä ole meillä enää mitään tekemistä. Vain yksi asia, julistaa Kristusta. Ainoa, joka voi muuttaa elämää, on hän. Ja sen takia, jos ajattelet tällaista elämää, kieli, joka on vääryyden maailma, kuinka paljon me olemme rikkoneet ihmisiä seurakunnan keskellä juoruamalla. Mä väitän, että meiltä löytyisi helposti 10 000 ihmistä Suomen helluntaherätykseen lisää, jos ne tienvarteen jääneet kerättäisiin talteen sieltä. Paljon on rikottu ihmisiä ja särjetty sen takia, että ne ei ollut meidän mielemme mukaisia. Meillä on monia syitä ollut siihen, miksi on tapahtunut. Ensinnäkin se, että olen nyt 31 vanhimmistoseminaaria pidettyä kokousta vanhimmistoveljen kanssa eri puolilla Suomea. Me emme ole valinneet kutsumuksen mukaisia miehiä ja armoituksen mukaisia miehiä johtamaan Jumalan seurakuntaa. Vaikka tämä on yhdistyspohjainen tai kirkkokuntapohjainen, sillä ei ole mitään tekemistä sen takia ja niillä, ellei Kristus meissä kirkkauden toivo ole näkyvissä. Se on yksi, joka on ihan fakta meidän ajassamme. Ja toinen asia, joka on johtanut siihen, niin meillä on vahvoja ihmisiä, vahvoja sukuja helluntaissa, jotka johtaa seurakuntaa. Jos sen suvun varpaalle astut, niin tiedät, että olet väärässä paikassa. Mä haluan puhua sulle totta tänä päivänä. Meillä on aina ihmisiä kokouksessa, kun tulee semmoinen asia, että se ei oikein tykkää, niin sitten ruvetaan heti asiaa puhumaan läheisilleen, eikä oteta vastaan sitä. Nyt tulee aika, jolloin tulee pelottava Jumalan aika. Me huudamme armoa Jumalalta ja rakkautta, mutta tiedätkö, että se ei me tee totta ja tee parannusta ja elä parannuksessa, niin ja käytämme armoa vain apuna, se on armon väärinkäyttö. Täytyy tehdä parannus, hyljätä synti, pitää elää Jeesukselle, silloin armo toimii. Mutta jos minä en tee parannusta ja hylkää synnillistä elämää, niin on turha nojata armoon. Ja sen takia on tosi tärkeää, että me yhdessä rakennumme Kristuksessa ymmärtämään, että me olemme tehneet virheemme, me olemme erehtyneet, me olemme nähneet, että kaikki ei ole mennyt niin kuin piti mennä. Ja olen paljon sitä seurakunnan pastorina ajatellut, kun on jo vuosia kerääntynyt tässä, paljon miettinyt ja nyt varsinkin kun on ollut eläkkeellä, mä oon mennyt läpi seurakuntaelämää, omat tekemäni ja tekemättä jättämiseni. Ja sen takia yksi semmoinen pääsynti, joka on hallinnut meidän elämäämme, on ollut juuri tämä kielen synti. Se on saanut semmoisen aseman meidän keskellä, mitä minä sanon mielipiteen jostakin. Niin kukaan ei kysy minulta, onko se totta tai tarua. Se uskotaan heti. Sen takia Jumala saakoon vaikuttaa meidän elämäämme, että tämä tuli sammuu meidän maassamme. Ja Jumala saakoon siunata täällä Torniossa seurakuntaa niin väkevänä, että Jumalan Pyhän Hengen todellisuus on läsnä joka päivä teidän keskellä. Ei ensimmäisenä huudeta herätystä. Se on tärkeää, että herätys tulee. Mutta tiedätkö, että herätys se ei tule niin kuin me usein luullaan. Herätys syntyy täältä saarnastuolista. Kun pappi liekehtii, niin koska on koko sakki tulessa. Se on nähty. Itsekin elänyt semmoisen herätyksen keskellä, että kun oma sydän syttyi ja alkoi palamaan, niin siitä alkoi Jumalan tulet. Ja se on tänä päivänä aivan sama asia. Herätystä ei tule meille sen takia, että se oli vain meille eräänlainen ihana leikkihetki. Herätys haisee. Tulee kaikenlaisia ihmisiä uskoon, kaikenlaista elämän olosuhteista, monenlaista elämän kurimuksista. Ja silloin meidän pitää olla rakkaudella täytettyjä ihmisiä. Ja siksi tähän loppuun tätä ensimmäistä osiota, niin meidän on ymmärrettävä, että me pystymme hallitsemaan elämää, me pystymme tekemään paljon asioita, kouluttamaan eläimiä ja hallitsemaan niitä. Mutta oletko pannut merkille, että kielen hallitseminen on kaikkein vaikeinta?
Meillä on mun vaimoni, joka on mukana tuossa, niin hän sai papukaijan puhumaan. Ja kun meille tuli vieraita, niin se alkoi huutelemaan taulun päältä, rahaa, rahaa. Sen piti sanoa rauhaa, mutta se rupesi huutamaan rahaa, rahaa. Ja mua hävetti, että nyt vieraat kuvittelee, että me kerjätään rahaa. Ja välillä se huuteli makkaraa, makkaraa. Ja sen takia me pystymme hallitsemaan tällä tavalla. Mutta oletko pannut merkille, että vaikka teemme päätöstä, nyt mä en juorua, nyt en puhu pahaa, en jaa mielipiteitä, tulee olotila sellainen, jossa mun on helppo kompastua taas. Mutta älä anna periksi, tee parannus. Tehdään uudelleen se uudelleen. Älä väsy siihen, että me teemme ja lankeamme. Ei väsytä, ei anneta periksi. Uskalla edetä asian kanssa eteenpäin. Jumala haluaa tehdä sinusta palavan aseen, jonka herätät enemmän luottamusta ympäristössäsi kuin epävarmuutta. Sen tähden tämä ensimmäinen osio, minkä mentiin tässä kuulijat läpi, se opettaa meille tämän, että meidän kielen käyttömme tulee olla mielenhallinnassa. Sen tulee kertoa, että Jeesus on pelastanut minut. Ajattele, ikinä Jeesus kertonut, ajattele vaikka 2 asiaa. Koskaan hän ei kertonut etukäteen kenellekään, mikä Juudas on. Ei hän tehnyt sitä. Ei hän soittanut Pietarille, että mulla on vähän paineita. Pietari, no mikä nyt on? No tässä on nyt niin kova paine meneillä just. No kuule, kerro avoimesti vaan luottamuksella. Jos hän olisi sen kertonut, niin se olisi ollut jo Matteuksen ja Luukkaan tiedossa heti. Pietari olisi kävellyt rinkiä olohuoneessa. Ei, kyllä mun on pakko soittaa Andreakselle. Ja soittanut Andreakselle. Ja Jeesus olisi tullut sitten seuraavana päivänä taas porukan luokse, niin hän olisi sanonut, että täällä on aivan kirja ilmapiiri. Mikä nyt on tapahtunut? Ja pojat näyttelevät hurskaan näköisenä siinä. Kaikki tietää, Juudas se on. Ei, sitä hän ei tehnyt. Ja toinen, ootko ajatellut ikinä? Ja sanot nyt mielikuvallesi vähän valtaa. Jaakob sai omistaa aamiaispöydässä ja lounaspöydässä Jumalan, Jeesuksen. Hän oli velipuoli hänelle. Hän ei koskaan voinut uskoa, Jaakob, että heidän pöydässä istuu Jumala, joka on ollut isän kanssa tekemässä nämä puutkin tänne, että saatiin ruokapöytä. Hän ei koskaan osannut ajatella sitä. Tiedätkö, hän ei koskaan halveksinut Jaakobia. Päinvastoin ylösnousemuksen mahtavana aamuna, kun Magdala Maria, jota me emme olisi päästäneet evankelistaksi, prostioitu, itki haudalla ja antaa tehtävä hänelle, mene ja kerro veljelle. Tavataan Galileassa. Hän meni Jaakobin luo. Ihana Jeesus. Voi kun meihin kaikkiin tulisi semmoista Jeesuksen mentaliteettia oikein. Nyt mä jätän sun miettimään ja otamme kello 16 sitten toisen läksyn. Aamen. Nyt Jeesus, mä sanoin sen, jonka sydämelle saan. Me ollaan Jeesus tässä, mä kiitän sua, että sä olet mukana täällä. Sä et jättänyt yksin tähän saanastuoliin, vaan sä olet mukana tässä näin. Mä kiitän sua, Jeesus, siitä. Kiitos ne, jotka tänään sydämissään tekevät parannusta. Sinä parannat sairaita ja päästät kivuista. Sä olet Jeesus täällä. Ihana Jeesus. Kiitos voimasta ja väkevyydestä. Aamen.